prepare for you. Okay. Muistakaa, että on asuna sitten juhlapuku tai painitrikko on niin matka taittuu. Tilausliikenne, katron huolta kuljettaa kaikki palkintopallille tai mitään kahdella. Nyt viikkeen tiedottaa, että jos ei tehdä hyvää, niin ei tehdä sitten ollenkaan. Täytyykin vaan hoitaa puhelimet ja Tampereen Kiian Elppi Oy Lielahdessa Taikalla. Ja Rinta-Jouppi-Tajoukkoon myös vaihtoehto.